Juho Annala, sä oot just palannut tuolta Yhdysvalloista, Houstonista, Champ Car Atlanticin testeistä. Mitäs siellä testeissä tapahtui ja minkälaisia uusia juttuja sä opit siellä uudesta tulevasta tallista ja autosta? Joo, hyvä reissu ensinnäkin. Sai ajaa hyvän päivän ihan hyvässä kelissä. Aamulla vähän sateli, mutta sen jälkeen saatiin hyvä programmi tehtyä siinä tiimin kanssa. Ja auto oli toki aika erilainen kuin mitä täällä Euroopassa, mutta sehän nyt ei menoa haitannut. Että tietysti vähän aikaa otti, että siihen tottu, mutta sen jälkeen homma lähti rullaamaan hyvin ja saatiin hyvä päivä ajettua. Miltä tulevaisuus näyttää, milloin me nähdään sun ajoa siellä sarjassa? Helmikuun 5. ja 6. päivä on viralliset testit, että siihen on nyt tavoite, että saadaan koko paketti läjään siihen mennessä ja päästään ajamaan ensin testit ja sitten huhtikuun lopulla on sitten ensimmäinen kisa tuolla Long Beachissä Yhdysvalloissa. Ok, ei muuta kuin onnea matkaa ja tsemppiä tulevalle kaudelle. Kiitoksia.